Pitkästä aikaa laitetaan vlogia tulemaan. 9 minuuttia meikäläisen elämää. Siellä on original hyytelökissaa, siellä on uusia tatuointeja, siellä on kaiken näköistä, mutta ei mitään muuta kuin laittakaa kanava tilaukseen, niin laitetaan tämmöstä uudestaan tulemaan. Ja ei mitään muuta kuin se on, nauttikaa ja morjesta! Huomenta kaikille perjantai-aamu ja nyt lyödään aamukäyntiin siitä, että meitsi menee ottaa mun elämän 3. ja 4. tatska. Moi Tini. Onks mä päivän ensimmäinen? Mä otin 2017 mun ekan tatskan. Se oli jokerilokko pohkeeseen. Sitten Tini teki puolestaan tuohon pleikkarilokon muutama viikko sitten. Ja nyt tänään tulee 2 uutta. Tulee pienempi ja sitten tulee toi tuvelokko, mikä on vähän isompi. Mulla ei ole siis niinku mitään haluja ottaa muutenkaan tatskoi niinku oikeastaan niinku yläkroppaa. Et mulla ei ole mitään semmoista kiimaa, mutta mä haluan jostain syystä, mä haluan täyttää tän mun niinku jalan, koska mulla on niinku muutenkin aina ollut jalkafetissi. Siis niinku sana on ihan moneskin muodossa, mutta omiin jalkoihin mä oon aina niinku tykännyt pohkeesti. Niin siksi mä haluun niinku mun pohkeesi tatskoa. Tää sattui siis ihan helvetin paljon viimeksi Tinjankaan. Mä en tiedä minkä takia. Se vaan sattui tosi paljon. Toi ei sattunut yhtään, mutta katsotaan. Onks tää niinku paikka, mikä voi Tinne sattua, kun tässä on toi luu? No hei, luun päällä. Eli sattuu yleensä. Ai saa. Ai sattuu muuten tosi paljon. Jos koetaan miettiä aina, että mitä kaikkea pahaa mä oon tehnyt, että mistä tää kosto tulee? Niin, että miksi sä haluat tehdä tälle? Se on siinä. Onks se siinä? Joo. Tää on kyllä kipu, mikä niinku se loppuu sekunnissa, kun se neula lähtee pois. Ai jumalauta, on hieno. Tää on niinku, mun on pakko sanoa, että tää on jotenkin niinku, tää on siistein tatska, mitä mulla on. Vaikka mulla on niinku, on logo ja on lempijoukkuetta ja kaikkea, niin tässä on jotenkin niinku, tässä on jotenkin vekkulimeininki. Yksi syy, miksi mä oon alkanut nyt ottaa tatuointia, johtuu siitä, että mä haluun koko ajan siis semmosia niinku pieniä piikkejä mun elämään. Et mä en tiedä, tyydytyks mä jotain niinku vajausta mun elämässä, mut mä haluun semmosia niinku extreme kokemuksia. Mihin kohtaan se tulee? Tuleeko se nyt niinku tänne vai tänne? Mä en oo sitä siis silleen päättänyt, siis niinku laitetaan se tohon ylemmäs. Mut jos sattuu, niin ei saa kattoo, missä se menee. Se on jotenkin jännä, koska mulla se helpottaa, kun mä näen, missä se menee. Oikeesti? Mm-hmm. Tervetuloa tatuointimuotiviikolle. Tässä se on. Meitsin tän hetken pohja. YouTube-logo. Smile face. Pleikkarilogo. Jokerilogo. Petia, tuu kattoo Jampsin uudet tatskat. Kato tota. Jampsi taas laittanut parasta. Kiitos Tini. Kiitos. Boom. Haluuks sä, voiks mä... Petja. Mitä kuuluu Jampsi? Hei, Aki Mannista lainaten. Me teemme virheet itse omaan tiehemme. Aijaa. Joo. Peti on alkanut sanoa mua Jampsiksi, koska siis Heikki Silvenen on sanoa mua Jampsiksi. Niin se on meitsi uusi lempinimi. Se kuvaa aika hyvin sua. Se on vähän semmonen höntti. Höntti. Niin. Mites tää meni mistä saa selkänojaa niinku? Siellä on vasemmalla on se kahva. Petiästä on tullut faija, ristiäistä viikon päästä. Me lähdetään hakemaan nyt meille puvut. Tää on ihan hirveet näyttää, mut siis niinku Petiä sit ehkä näkee myöhemmin. Mä en tiedä mitä tonne on sattunut. Jos te näette, niin tos on niinku Moilanen huomasi yks päivä. Lätkä Mailaa, vetä sut ton nahkan tosta niinku hajalle. Niin. Ei oo Husman vaan Kusman. Hän hoitaa maailman parhaat puvut. Hän on Hyvinkään hehkein ja paras pukuammattilainen. Miesten pukuhuone. Petian ruumiinrakennehan on kuin eliittisotilas. No, niin se on tietysti, me sanotaan sitä, että se on kuin sotilas, niin nyt kun se saadaan vielä puku, niin mäkin syön sut elävältä. Kattokaa kaikki, mä oon käynyt nyt viime aikoina pumppaan, niin ei oo edes pumpis. 60 kiloa penkissä nousee helposti. Mä unohdin näyttää omaa pukua, kun hyvä ystäväni Sirviön Perttu soitti, mutta ei mun pukua tarvi näyttääkään, koska me saatiin Perstille hyvä puku. No Petia... Oli sullakin aika hieno. No voi, kiitos. Miltä sä näytit omasta mielestäsi? Mun mielestä sä näytit hyvältä. Miehelle, oikein kunnon niinku raamikkaalle urokselle. Ei hajuukaan. Rosso. Pidät sä ainakin pasta. Pitäskö mennä maistamaan rosso? Se on kyllä, on se aika aapea. Alkoholiton kalja kertoo siitä, että sulla on jotain salattavaa. Kiitos. Sapulohi pasta rossossa 1/5. Petja vihän syö, mitä... Äi äsken. Kehu tarjoilijalle. Ei, eikö mä annan rakentava palautteet lisää savulohta, mut siis ei tää nyt muuten ollut mikään hullu. Tää rossohomma ois ollut kova, jos tässä ois ollut vähän semmonen vanhana ja rosso fiilis, et niinku, en mä tiedä, tästä vielä lapsuudesta jäänyt muistot. Mä en oo käynyt rossossa ainakaan 10 vuoteen, mutta nyt tää on muuttunut vähän tämmöseksi Prismon kahvilaksi, mutta rosso, aina sydämessä, tapahtuu mitä tapahtuu. No hei! No moi! Miks mun pitää nyt? Mä kävin tämmönen ihana asiakas, mä kyllä tunnistin hänet, että ei se mitään. Joo. Jatkakaa. Ja sä olit tosi kiva niinku työntekijä. Sä oot kyllä niinku... Huomaa imperfekti, mä lähden himaan. Moi moi. Mika imperfekti. Nyt löytyy Joselle paita. No niin, se olisi ristiäispäivä ja tottakai
punaisilla loafereilla. Siellä valkoiset sukat alla, en tiedä onko Sakon paikka, mutta mun mielestä muoti on pelkkää vapautta. Oh my god. Siitä. Tummansininen puku ja ulkosali tuottaa tuloksi. Se on kuin siimiliivik pelipäivänä. Perkelee. Helvetin hieno lauantai tulos. Eilen oli perjantai, mä olin yksi himos, mä vedin karkkiin ja vähän menossa pistellä rinnasta, kun oli jotenkin niin väsynyt ja jotenkin ahdistunutkin ja jotenkin tosi väsynyt, aika paljon urheilua tehnyt duunia ja mä mietin, että mitenköhän tässä lauantaisi tulee. Mut sit mä tajusin, että ei tähän lauantaihin katsi, tai tarvi kauheasti virittäytyä, koska musta tulee tänään kummisetä. Mun hyvä ystävä Petja, niitten Petja ja Mirkan skidi saa nimen. Sit meillä on sen jälkeen mun hyvän ystävä Jonterokaa täällä NR-pelit ja sit me kokoonnutaan koko porukka. Meillä on illalla saunailta ja varpajaiset. Joten tänään pääsee kyllä friendiekaan värittelee ja huomen vapaa ja rungossa mittaa 125 senttiä. Niin. Let's go boys! Aika hyvä nimi saatiin Petjan skidille. Kyllä. Ja hyvät naiset ja herrat, tässä on kummisellä Keitto Keisari, joka... Mitä sun on kassissa? Pari märkkiä. Kato sen Lärvisen piisarppi. Niin on. Ja yksi koffi. Niin yksi. Ja sitten on 16 lonkero. Niin on. Monihan ei sitä tiedä, että sä oot Joona original hyytelökissa. Kyllä. Siitä mistä Mowglin ääni, eli tämä ääni on lähtenyt, niin moni ei tiedäkään, että se on oikeasti tullut täältä. Kiitoli kissa. Sano vielä uudestaan. Kiitoli kissa paskeinen. Miksi kynttelikuvat on valkossa ja vitut katossa? Ei kun vitut ovat katassa ja katat patassa. Jees. Jos juot tänään lärpättiä, meinaatko saada vitusti käkättinen? Joo, vedänkö tässä live-lähetyksessä ykkösen lonkeron? No vedäpä yksin. Koska meillä on tänään illan tullut vitsenjuontiskaba. Onks oltu oppi? Se on liian pieni toi aukko. Niin no se... Tää sulla sellainen kaljatuoppi, saksalainen hyvä sellainen kenkä tai saapas. Niin pitäis. Me ollaan Joonan kanssa pelattu viimeiset 10 vuotta NR ja Joona on voittanut. Voitti mut aikoinaan aina Pittsburghin kun mä olin losi. Mut nykyään osat on vaihtunut. Niin, koska viimeks mä olin mestari ja nyt me vedetään paras viides ottelusarja. Mä oon Tampa, sä oot Pittsburgh. Tykkää. Ko! Come on! Come on! Ja Sidney Crosby. Vitun kyllä. Jontte 2 peliä, mikä tilanne? Metsi johtaa 2-1 ottelusarjaa. Ja siinä Sidney Crosbyn voittomaali. Hattu temppu, kapteeni. Ja vittu jes! Viedään se sinne viimeiseen! Ui, pyörittää. Joo. Farsi! Ja mennään viimeiseen peliin. Jäskellä on aina kovempi itseluottamus. No vittu mulla. Jäs, jäs. Milloin on seuraava kalja ykkösellä? Leipävointi alta. Yes. Kohta. Yes. Mutta mun... Karvatussu. Karvainen tiedote. Yes. Meillä on Game 7. Yes. Miten se on Game 7? No vitusta kun minä tiedän, kun mä johin taas ottaa. Ei kun Sevenhän sanoi viimeksi, että Jontel painaa ikä. Sever Lahti, terveisiin. Liikan parhaat kädet. Yes! Jason Bay! Vitun kyllä! Yes! Vitun kyllä mä voitin! Pitkästä aikaa! When I see you again. Huhhuh! Kova peli! Helvetin kova sarja! Huomenta, nyt on Petjan varpajaiset juhlittu ja kello on tällä hetkellä 2 sunnuntaina ja eilen mä tulin ehkä himaan joskus 7 aikaa aamulla. Koko ilta tuli oikeestaan istuttua poreissa. Meillä oli siis saunatila vuokrattu, oltiin siellä alkuilta, sit käytiin 12 aikaa klubilla, sit tultiin takaisin ja sit oltiin loppuun tuo sauna. Mulla on 500 euroa lähtenyt puhelimesta, ollaan Petjan kanssa lyöty yöllä joku veto. Me lyötiin 500 eurosta vetoa siinä altaas jostain niinku biisistä, että onks joku kyseinen biisi, Pate Mustajärven biisi vai Popedan biisi. Niin Peti oli oikeassa, se oli Popedan biisi, mä väitin, että se on Pate Mustajärven biisi ja mä hävisin 500. Mut oli kyllä hauskaa. Mut tää oli tämmönen video, tässä oli vähän kaiken näköistä. Laittakaa peukut ylös ja menkää saunaan. Tänään mä en mene saunaan, koska mä istuin just koko viime yön saunassa. Se on moso.